tämä on mun mielestä tosi huolestuttavaa, että jo pelkän nimen tai vaikka CV-kuvan takia, niin ei saisi sitä kutsua sinne haastatteluun. Vielä tuohon tiedostamiseen mun mielestä liittyy tosi vahvasti sen, että hyväksyy sen, että hei, mä voin käyttäytyä rasistisesti, vaikka mä en haluaisi. Koska rasismiin liittyy niin vahvasti edelleen meillä semmoinen ajatus, että se tekee susta niinku pahan ihmisen onko jotain keinoja sitten niinku, muuta kuin vaihtaa tämä asiantuntija sitten valkoiseen parempaan asiakkaan mielestä? No tässä on varmaan niinku aika monta, monta juttua, että mä lähtisin kysymään ruskealta henkilöltä, että tuntuuko hänestä enää mukavalta tehdä töitä tällaisten ihmisten kanssa. Työelämän rajamailla on STTK-podcast, jossa ei pelätä suoraa puhetta työelämästä ja elämästä. Tässä jaksossa keskustellaan siitä, mitä on olla mixed suomalainen ja mitä haasteita työelämässä saattaa kohdata. Studiossa mukana Alise Jäske ja Priska Niemisampaan Mixed Fins Keskustelu Keskustelua johdattelemassa tuttuun tapaan Päivi Laaks. Hei, tervetuloa meidän Työelämän rajamailla podcastiin Alise ja Priska. Lähdetään ihan siitä, että mikä on Mixed Fins? Mi mitä Tavoitteita ja mi mitä, mitä te teette? Yes, kiitos Päivi. Mukava olla tässä podcastissa tänään. Ja me ollaan tosiaan Mixed Fins. Me ollaan yhteisö ruskeille mixed suomalaisille. Ja meidän tavoitteena on tarjota vertaistukea meidän yhteisölle ja sen lisäksi laajentaa kuvaa suomalaisuudesta ja lisätä tietoa antirasismista meidän suomalaisessa yhteiskunnassa. Aika, aika hyvin tiivistetty. Mä en tiedä, onko mulla mitään lisättävää. No varmaan toi niinku tartun heti ruskea, niin mitä ruskealla tarkoitetaan? No toi on kyllä tosi hyvä, se alkaa pikkuhiljaa onneksi yleistymään, mutta ekan kerran kirjailija Koko Hubara on käyttänyt tätä termiä. Ja sillä niinku viitataan Suomessa tai Pohjoismaissa rodullistetuiksi tuleviin henkilöihin, eli ei tarkoiteta pelkästään niinku ruskeaa ihonväriä, vaan kaikkia heitä, jotka tulee rodullistetuiksi. All Tota, me ajateltiin tuossa noin, että puhutaan tänään työelämästä, millaista on olla niin kun, ruskeana työhakijana, mitä kohtaa työpaikalla ja ajateltiin ottaa siihen Anna-nimisen henkilön tarina, niin taustatetaan pikkasen, että kuka on Anna? Yes, eli otetaan tähän tosiaan kohta tämä Annan tarina. Anna on ä, Mixed Suomalainen ja tosiaan me ollaan luotu tämä Mixed Suomalaisuuden käsite ä, sen pohjalta, kun ollaan keskusteltu meidän yhteisön kanssa. Ja lisäksi ollaan tässä esimerkiksi kirjoitettu tietokirjaa meidän yhteisöstä ja ko, ä, heidän kokemuksista. Niin me tarkoitetaan Mixed Suomalaisilla... Ä, laajaa joukkoa suomalaisia jotka identifioituvat suomalaisiksi. Ja tavallaan sitä kokemusta, kun kuuluu kuviteltujen eri rotujen tai kulttuurien risteymässä olemisesta. Eli, eli tällaisista henkilöistä on kyse. Ja nyt otetaan tämä Annan tarina tähän kohta. Ja siinä myös sitten ää, Anna joutuu valitettavasti kokemaan rasismia tässä ää, työn haussa ja työpaikalla ja, ja haluatko sä, Alise, vaikka tähän alkuun vielä määritellä rasismin käsitteen. Joo, mä ajattelin just, että tämä on varmasti ihan tosi tärkeä, koska no tässä on nyt tullut ihan hirveästi uusia sanoja. Ehkä ainakin mulle ne oli aluksi uusia ruskea ja rodullistettu ja miksi suomalainen ja sen niinku rodullistettu, niin senkin niinku ytimessä on se rasismi. Eli rasismi tarkoittaa ihmisen tai jonkun ihmisryhmän arvottamista alempiarvoiseksi kuin muut ihmisryhmät just rodullisin perustein. Uh, ja tämä rodullisin perustein perustuu tämmöiseen rodullistamisprosessiin, joka on tapahtunut kauan sitten, silloin kun oli kolonialismia, niin silloin... Uh, oikeastaan niin joukko tutkijoita päätti, että hei, se, että sulla on ruskea ihonväri, niin se tarkoittaa näitä ja näitä asioita, jotka tekee susta huonomman verrattuna siihen, että sulla olisi valkoinen ihon väri. Ja tämän takia meillä on rasismia edelleen tänä päivänä. Eli ihan niin kuin randomisti laitettiin jotain niin kuin määreitä siihen ihon väriin. Se olisi voinut ihan hyvin olla vaikka, että koska sä oot isonenäinen, niin sit, siksi sä oot ihan sairaan älykäs ja viehättävä ja te kaikki pieninenäiset, niin te ootte sitten jotenkin alempiarvoisia tai tyhmiä tai näin. Niin samalla tavalla me ollaan liitetty nyt ihon väriin näitä merkityksiä ja sillä tavalla on luotu semmoinen järjestelmä täällä niin kuin, no, melkein koko niin kuin meidän globaalissa yhteiskunnassa tai länsimaissa, ja myös Suomessa sillä tavalla, jossa se valkoisuus on niinku sellainen, mitä kohti me mennään, me puhutaan myös valkonormatiivisuudesta, joka tarkoittaa sitä, että, että niinku valkoisuus nähdään semmoisena normaalina, ja jota kohti pitää mennä. Tämä on nyt todella pitkä ja polveileva selitys. Mä yritän selittää rasismi tälle lyhyesti ja ytimekkäästi. Iso pähkölle. asia, niin ei voi parilla lauseeseen saadakaan. Joo ei, yeah. mutta, eli valkoiset on siellä niin kuin hierarkian yläpäässä. Ja sitten ei-valkoiset tai rodullistetut tai ruskeat on ehkä semmoinen sana, tässä voi käyttää niin kuin moni eri sanoja, niin on se sitten, joka tota, on siellä niin kuin alapuolella. Ja tota siellä niillä valkoisilla, jotka siellä ylhäällä, niin heillä on myös valtaa, koska tämä yhteiskunta on rakennettu pikkuhiljaa vuosisatojen saatossa sillä tavalla, että heille on kertynyt se kaikki valta. Eli rasismi ei ole pelkästään vain ennakkoluuloja liittyen vaikka siihen ihonväriin, vaan se on myös ö, valtaa, jolla on, niin kuin systemaattisesti voidaan, voidaan niin kuin ylläpitää tätä jaottelua. Oliko tässä mitään järkeä? haluatteko, Haluatko päivä tai tarkennuksia? <coughs> no nämä tulee varmasti moneen kertaan tässä niin kuin podin aikana, mutta aika niin kuin paljon tulee käsitettä heti alkuun otetaan niitä vielä myöhemmin lisää ja, ja tota, tulee varmasti niin kuin tämän tarinan myötäkin esiin. mutta... Ja mä haluaisin vielä lisätä just sen, että tässä puhuttiin näistä kolonialismin aikaisista rotuerotteluista tai jaotteluista, niin tavallaan se, että vaikka nämä on tieteellisesti kumottu historiassa, niin ne edelleen vaikuttaa meidän yhteiskunnassa ja yksilön ajatteluissa, koska ne on ollut vallitseva ajattelutapa niin pitkään historiassa. niin oikein Niin, mm -hmm. eli tavallaan se, että, että ei voida ajatella, että no, että se on mennyttä ja ei me enää uskota näihin, vaan että ne nimenomaan on vielä siellä meidän piilevissä ennakkoluuloissa ja ajatustavoissa, niin sen takia me myös, niin kuin, näistä täytyy puhua sen takia ihan avoimesti. No, todella juurtuneita ja opittuja asioita, joita toivottavasti tämäkin podi voi hieman ravistella sieltä ja saada vähän uusia ajatuksia puhallettua tähän. Kyllä. Ja jos palataan nyt siihen, an, tai tähän Annan, joka on Mixed Suomalainen, ää, niin hänet siis Rodullistetaan, eli hän kokee rasismia arjessaan ja nyt tämän päivän jakso on liittyy työelämään, joten, joten lähdetään käymään semmoista annan työelämämatkaa. Työelämässähän ensimmäisenä tulee eteen se, että täytyy saada niitä töitä, eli rekrytoinnissa. Minkälaisia haasteita te olette huomannut kaikissa näissä haastatteluissa ja muissa, mitä niin kuin on tullut vastaan ihmisille? Joo, jos katsotaan tätä rekrytointia ja, ja kuvitellaan nyt, että Anna on valmistunut maisteri, eli on korkeakoulututkinto ja, ja tota, hakee jotain asiantuntija-roolia tai vaikka konsultin tehtävää. E, niin nyt kun Anna lähtee hakemaan, hänelle soveltuvaa paikkaa, niin, on, niin kuin, että lähdetään siitä oletuksesta, että hän on samalla viivalla ja yhtä pätevä kuin siellä muut hakijat, koska hänellä on tutkintoja ja hyvää työkokemusta myös taustalla. Niin se, mikä Annalla voi tulla heti Heti siinä vastaan, niin on ihan rekrytointisyrjintä. Eli Suomessakin tätä on tutkittu, eli tutkija Akhad Ahmad Helsingin yliopistosta on vuonna 2020 tehnyt tällaisen tutkimuksen ja julkaisun, jossa sitten tutkittiin maahanmuuttajien mahdollisuuksia ja rajoituksia suomalaisilla työmarkkinoilla. Ja tässä sitten huomattiin, että, että työnantajat suosi suomalaisia hakijoita ja hakijoita, jotka omaa, Eurooppalaisen nimen. Eli tässä tutkimuksessa tutkittiin maahanmuuttajien ö, mahdollisuuksia. Eli käytettiin vaikka eri, erilaisia nimiä, oli työnhakijoita ö, viidestä eri eri taustasta. Niin tämä on mun mielestä tosi huolestuttavaa, että, että jo pelkän nimen tai vaikka CV-kuvan takia niin ei saisi sitä kutsua sinne haastatteluun ja ja tavallaan se että, että vaikka yksittäisen rekrytoijan ennakkoluulot vaikuttaakin niin paljon. Niin ja just että ne ennakkoluulot on tosi usein tiedostamattomia. Että ei siinä välttämättä niin ole silleen, ei, vaan niin kuin, että ne tulee jostain tosi syvältä, vähän niin kuin puhuttiin. Että meillä on siellä historiassa ollut ne niin kuin, mukaan tieteellisesti todistetut rodut, jotka on kumottu, mutta ne edelleen vaikuttaa. Ja nyt sä sanoit tuossa, mä vähän vielä pakitaan, että Anna on niin kuin, samalla viivalla, joka on... Tärkeä niin kuin tässä meidän esimerkissä, että hän on yhtä pätevä kuin muut, mutta niin kuin se ei ole itsestään selvää, koska kyllä se rekrytointisyrjintä alkaa heti nuorena, kun sä vaikka etit kesätöitä. Niin voi tosi hyvin olla, että se on sulle paljon vaikeampaa ruskeana ihmisenä oli sulla sitten, niin kuin, tai, Ja se voi olla vielä vaikeampaa, jos sulla on nimi, jota ei pidetä jotenkin suomalaisena tai eurooppalaisena. Aivan ja sitä kautta sitten ei saa sitä työkokemusta, jolloin ei pääse siihen samalle viivalle myöskään. Mm -hmm. Helpottaak sitten on puhuttu paljon viime aikoina anonyymistä rekrytoinnista, missä ei ole CV-sä nimi esillä tai ei ole kuvaa syntymäaikaa ja kaikkea, että tavallaan vähän virtaviivaistetaan, että se on se työkokemus ja tutkinnot ja kaikki mikä siinä on, niin helpottaisiko tämä niin kuin vai onko se vähän niin kuin trendi, joka on vaan noussut muotiin? Joo, tosiaan ainakin Helsingissä on kokeiltu tätä ja, ja nähty, että, että se vähän ehkä pistää sitten hakijoita enemmän samalle viivalle, että katsotaan sitä kokemusta, mutta... E Näkisin, että se on kuitenkin aika laastariratkaisu, koska se ei kuitenkaan poista niitä syrjiviä ja rasistisia ennakkoluuloja rekrytoijilla, yksittäisillä rekrytoijilla ja sitten sitä tavallaan niin kuin isoa rakenteellista ongelmaa. Eli tavallaan se, että, että se ei poista sitä, että et miksi me ylipäätään nähdään, että joku, joku tietty nimi tai, tai ruskea henkilö olisi epäpätevämpi. Ja tämän taustallahan on se valkonormatiivisuus, että me nähdään se ei normaalina. Eli tavallaan, että et meidän pitäisi kuitenkin mennä sinne juurisyihin ja tarkastella niin kuin niitä rakenteellisia asioita, tätä valkonormatiivista yhteiskuntaa, joka sitten luo sen, sen epätasa-arvon sinne. Ja jos... Voin vielä tuosta jatkaa, niin okei, sä saatat sit päästä siitä ö, työhakemusseulasta läpi, mutta mitä sitten, kun sä menet sinne haastatteluun ja sä oot ruskea, niin eihän ne niinku ennakkoluulot maagisesti siinä kohtaa katoa. Aivan, siinä ne tulee aika niinku, rajustikin esille. Et mun mielestä on ollut, niin kun, me ollaan siis kirjoitettu tämmöistä mixed-tietokirjaa, johon ollaan myös näitä työelämän kokemuksia. Kerätty, niin siellä tuli esimerkiksi semmoinen ilmi, että saattaa jännittää tosi paljon sitä haastatteluun menoa, koska pelkää, että se haastattelija järkyttyy tai pettyy siihen, että sä oot Ja sen takia se voi tuntua jopa niinku turvallisemmalta, että saa laittaa siihen työhakemukseen oman kuvansa, jotta ei tarvii kuin niinku kasvokkain nähdä sitä, sitä niinku pettymystä tai Järkytystä. mitä tahansa. niin. niin. Että onhan se aika ikävää, että, että suhun reagoidaan sillä tavalla. On todella. Öö, Onko mitään niinku keinoa sitten tavallaan välttää tämmöiset tilanteet, rekrytoijan omat asenteet, jos ne vaikuttaa siihen, että millainen työntekijä työpaikalle saadaan? Onko jotain niinku koulutusta, mitä voidaan tehdä sille? Siis on, on paljon, mitä voidaan kuitenkin tehdä. Tosi paljon yksilö voi, voi tehdä ihan tavallaan siinäkin, että tunnistaa niitä omia ennakkoluuloja ja rasistisia ajatusmalleja, koska me kaikki ollaan kasvettu tässä yhteiskunnassa, jossa on rasismia, eli, eli meillä myös muodostuu tietynlaisia ajattelutapoja. Niin tavallaan ihan näiden tunnistaminen, mutta sitten näiden asiantuntijoiden tai rekrytoijien niin kuin kouluttaminen, eli se, että tiedostetaan, että meillä on rasismia työnhaussa ja sitten tavallaan sitä kautta lähdetään purkaan niitä. Ja jotenkin vielä tuohon tiedostamiseen mun mielestä liittyy tosi vahvasti sen, että hyväksyy sen, että hei mä voin käyttäytyä rasistisesti vaikka mä en haluaisi. Koska rasismiin liittyy niin vahvasti edelleen meillä semmoinen ajatus, että se tekee susta niin kuin pahan ihmisen ja se kuvasto, mitä meillä on rasisteista on semmoista, No jotain niin kuin silmitöntä väkivaltaa tai tämmöistä. Ja mä ymmärrän, että ei kukaan halua siihen ehkä niin kuin mm. jotenkin identifioitua tai samaistua. Ja se voi tuntua niin kuin tosi semmoiselta rajulta syytökseltä. Mutta pitäisi just muistaa se, että me ollaan kaikki kasvettu tässä rasistisessa yhteiskunnassa ja, ja ne meidän ennakkoluulot on todennäköisesti aika tiedostamattomia. Mutta niitä pitää niin kuin uskaltaa Katsoa silmiin ja hyväksyneen ja sitten lähteä purkaa. Ja ehkä jos huomaa tällaista omalla työpaikalla, niin puuttua sitten siihen. Todellakin. Toki sekään ei ole aina helppoa, mutta siitä se pieni askel sitten otetaan eteenpäin. Jos mietitään nyt, että Anna on läpäissyt tämän rekrytointiprosessin ja Anna sitten saa työpaikan, niin mitä sitten työpaikalla? Millaisia haasteita saattaa tulla eteen? Joo, me ollaan nyt mietitty tämä Annan polku pohjautuen yhteen tällaiseen työhyvin, työhyvinvointijärjestö kokoon tekemään malliin ja sitten tietenkin näiden meidän omien haastatteluiden ja, ja keskustelujen pohjalta, mitä ollaan meidän yhteisön jäsenien kanssa tehty. Eli yleensä sitten kun on aloittanut vaikka uudessa työpaikassa ja on läpäissyt sen rekrytointiprosessin ja tosi, on tosi ylpeä itsestään, niin yleensä kuitenkin siinä on sitten tällainen kuheruskuukausivaihe, että kaikki näyttää hyvältä, sopeutuu tiimiin ja luo ystävyyssuhteita, eli, eli tavallaan kiintyy myös siihen työpaikkaan. Eli sitten kun niitä ongelmia alkaa ehkä pikkuhiljaa tulla, niin sitten se on myös aika vaikeaa. Tavallaan ensinnäkin tiedostaa se, että okei, täällä on nyt näitä rasistisia tilanteita ja sitten tavallaan se paine, mikä on ottaa ne asiat esiin. Eli tavallaan, että yleensä asiat lähtee hyvin käyntiin ja sitten niitä alkaakin pikkuhiljaa huomaa siellä arjessa. Joo ja rasismi onkin yleensä rakenteellista, joka voi olla tosi niin kuin piilevää, joten senkin takia voi olla vaikea huomata ja ne niin pikkuhiljaa kasaantuu. Öö, ja varsinkin, jos tämä rekrytointi on perustunut tokenismiin, eli tokenismilla nyt viitataan semmoisiin käytäntöihin, joilla tehdään näennäisesti ponnistelua ja moninaisuuden ja inklusiivisuuden eteen. Eli vähän niin kuin halutaan näyttää sille, me ollaan moninaisia, check, niin otetaan. Ja, tai siis mä luulen, että ei kukaan varmaan silleen täysin mielessään haluan nyt näin ajatella, Aivan. että, että palkkaan ruskean, jotta me näytetään moninaisemmalta, mutta... Jos ei niinku ymmärrä sitä, että, että, se, että sä palkkaat ruskeita ihmisiä, niin se ei voi jäädä siihen, vaan pitää oikeasti sitten lähteä tarkastelemaan sitä ö, työympäristöä vielä, että, että onko tämä niinku muuten valkonormatiivinen. Niin jos sitä ei tee, niin silloin se rekrytointi on usein tehty sen tokenismin perusteella. Ja silloin, silloin alkaa yleensä valjata pikkuhiljaa näitä Jep. piirteitä. Et sitten tavallaan, jos, jos on ollut vaan että hei, no rekrytaa tänne joku tyyppi, mutta sitten ei olla mietitty niitä konkreettisia toimia siellä työpaikalla tai ei ole puhuttu antirasismista tai rasismista työpaikoilla, niin sittenhän se niin kuin jää siihen ja sitten niitä alkaa tulee. Eh, esimerkiksi tämän annan työpolulla esiin. Eli ihan tällainen arkipäiväinen työpäivän tilanne voisi olla sellainen, missä Anna kohtaa vaikka mikroaggressioita. Mikroagressiothan on tosi tavallaan pieniä välillä näkymättömiä ää, niin kuin toimia, joilla sitten kuitenkin toisinnetaan rasistista käytöstä tai, tai puhetta vaikka. Ee, eli esimerkiksi Anna voisi kohdata sen tilanteen, että on nyt saapumassa ensimmäistä kertaa sitten e, tiimipalaveri ja siellä on vaikka sitten jo muut siellä huoneessa paikalla. Ja kun hän saapuu sitten tänne neukkariin, niin sieltä voisi tulla joku niin kuin uusi työkaveri sillee, viittoamaan, että hei, että siivoojat ja muut huoltotyöntekijät on tuolla toisella puolella huonetta, että meetkö sinne. Eli oletetaan vaikka, että, että hän ei kuulu siihen asiantuntijajoukkoon. Koska ajatellaan, että ruskea henkilö ei voi kuulua tähän meidän, meidän tiimiin. Sitten esimerkiksi kun annan sille käymään okay, tullessa tänne palaveriin ja ö, tulee sitten, sitten vaikka pöydän ääreen, niin yhtäkkiä voikin käydä niin, että muut alkaa puhua englantia siinä tilanteessa. Ja tämä on tosi yleinen, eli, eli nähdään jotenkin Suomessa, että ruskea henkilö ei olisi suomalainen ja suomenkielinen. Eli tällaisia pieniä arkipäiväisiä tilanteita, jotka sitten kasautuessa tuntuu kyllä mikroaggressioiden kohteena olevalla, niin tosi, tosi raskaalta ja vaikuttaa esimerkiksi mielenterveyteen. Mm, ja sitten jotain semmoisia vähän niin näennäisen positiivisia ö, juttuja voisi vaikka johdolta tulla, että aina kun on jotkut kuvaukset, jotka edustaa sitä työpaikkaa, niin Anna napataan sinne, olihan siinä mukana tai ei, mutta sitten että se... Kuvasto näyttää moninaiselta. Tai sitten jos on niin kun ihan ketä tahansa ää, ruskeita asiakkaita, niin Anna hoitaa ne, koska oletetaan, että hän niin kun jotenkin toimisi ja heidän paremmin kanssa paremmin. paremmin. Niin. <laughs> ja sitten tuli mieleen myös sellainen, että Nämä oli nyt vähän niin kuin työpaikan sisällä, tiimin sisällä ja oman työpaikan johtoon liittyviä asioita, mutta nyt tätä Anna saattaa myös sitten vaikka asiakkaiden kanssa myös kohdata rasismia, mikä tekee siitä niin kuin työn suorittamisestakin paljon niin kuin raskaampaa. Eli esimerkiksi nyt jos Anna on vaikka asiantuntija tai konsultti, tekee jotain vaikka projektia jonkun asiakkaan kanssa, niin, siltä asiakkaaltahan voi tulla ihan suoraa rasismia, rasistista puhetta. Ö, voi käydä niin, että kun Anna saapuu vaikka asiakaspalaveriin, niin sitten ö, ihmetellään siellä vähän, että aa, tai tavallaan just tämä, miten rekrytoinnissakin, että saatetaan yllättyä siitä, että tulee ruskea henkilö palaveriin. Ja siinä voisi tulla epäasiallista käyttäytymistä tai pahimmassa tapauksessa vaikka asiakas ei suostuisi tekemään projektia Annan kanssa, vaan va vaatisi jonkun toisen henkilön. Ja tässäkin näkyy taas se jotenkin se valkonormatiivinen oletus siitä, että, että ruskeat henkilöt ei voisi olla niitä asiantuntijoita ja yhtä päteviä. Miten tällaiseen tilanteen voi sitten reagoida? Tavallaan sitten otetaan tietenkin esihenkilöön yhteyttä ja kerrotaan tilanne, mitä asiakkaan kanssa on tapahtunut, mutta onko jotain keinoja sitten niin kuin muuta kuin vaihtaa tämä asiantuntija sitten valkoiseen parempaan asiakkaan mielestä? No tässä on varmaan niin kuin aika monta, monta juttua, että mä eka lähtisin kysymään vaikka siltä ruskealta henkilöltä, että tuntuuko hänestä enää mukavalta tehdä töitä tällaisten ihmisten kanssa, mutta mun mielestä tärkeintä olisi se, että tulisi sieltä johdolta joku viesti, että tämmöinen käytös ei ole ok niin kuin sekä sille ruskealle henkilölle, mutta myös niin kuin mielellään sille asiakkaalle. Et siinäkin auttaa just se, että ollaan kouluttauduttu vaikka antirasismista, sovittu työpaikalla, että mitkä on ne niin kuin toimintatavat, jos tulee tämmöisiä rasistisia tilanteita. Et sitten olisi joku niinku yhteinen linja, kuinka toimitaan, eikä vähän silleen, oh, olipa vähän kiusallinen juttu, lakastaan maton alle, vaihetaan tähän joku ö, valkoinen tyyppi ja niinku suljetaan silmät tältä. Mm. Ja nyt kun ollaan esitetty näitä esimerkkejä, että oli ne sitten ihan suoraa rasismia tai vähän sellaisia piileviä kommentteja, niin täytyy ymmärtää myös, että että ne tuntuu hyvin raskalta annasta ja myöskään tavallaan ne asioiden esille tai asioiden esille ottaminen ei voi olla aina hänen vastuulla. Eli sitten myös se, että jos työyhteisö on kouluttautunut, ymmärretään näitä tilanteita paremmin ja miten niihin kuuluu vaikka sitten reagoida, niin muut työkaverit, niin hehän voi toimia niin kuin liittolaisina ja olla tukena ja sitten reagoida, ettei aina Annan tarttis, just lähteä reagoimaan ja käyttää siihen sitä omaa energiaa. Ja liittolaisuudella just tarkoitetaan sitä, että joku henkilö vaan osoittaa tukensa ihmiselle tai ihmisryhmälle, joka on jossain asiassa vähemmän etuoikeutettu kuin mitä itse on. Eli pystyy tavallaan antaa tilaa ja auttaa sitten näitä ihmisiä. Liittolaisethan on ihan äärimmäisen tärkeitä työpaikalla, koska sitten tavallaan työhyvinvointi kärsii annalla ihan äärimmäisen paljon tuollaisessa tilanteessa. Ja, ja tota, työyhteisöltä vaaditaan aika paljon siinä, siinä tilanteessa. Mitä sitten, jos työyhteisö ei olekaan niin, niin hyvin tukena, onko sitten vielä niin kuin jotain muuta tahoa? tiedetään, että meillä on tasa-arvovaltuutettua ja yhdenvertaisuusvaltuutettua, mutta se on aika, aika hurja keino sitten lähteä, mutta onko työterveys vai mikä sitten ratkaisuna, jos ei ole sitä työyhteisön täyttä tukea siellä ja liittolaisia? Eli no jos olisin Anna, niin neuvoisin häntä, että löytäisi niinku yhden, yhden liittolaisen ja jos sitä ei löydy työpaikalta, niin työpaikan ulkopuolelta joku joku vertaistuki tai ihan vaan just silleen äh, joku tuki, koska sitten se voi tuntua, äh, mitä me ollaan kuultu, niin semmoiselta, että alkaa epäillä kanssa itsensä, että no teekö mä tästä nyt liian ison numeron ja, ja niin kuin, kaikkea tämmöistä, koska yleensä se ei ole just sitä suoraa rasismia, niin Silloin se, että sulla olisi yksi ihminen, joka tukee sua ja auttaa sua eteenpäin, niin voi olla tosi paljon. Ähm, ja periaatteessa siis jos tämä rasismi jatkuu ja se vaikuttaa Annan niin kuin työhyvinvointiin tosi, tosi paljon, niin ne voisin häntä niin kuin etsimään sieltä jonkun luottamushenkilön sieltä työpaikalta tai työsuojeluvaltuutetun ja olemaan häneen yhteydessä ja käymään tätä asiaa läpi, koska no, nämä henkilöt on kumminkin just tällaisia tilanteita varten. Ja sitten jos sieltä ei tulisi tukea, niin esimerkiksi aluehallintovirastojen Työsuojelun vastuualueiden puhelinneuvontaa voi myös soittaa ja saada sieltä sitten neuvontaa. Mutta niin, noi on mm. niin kuin silleen, voi tuntua aika äärimmäisiltäkin niin. keinoilta. Ja täytyy vähän mainostaa myös teitä, niin, niin kuin teidän yhteisö. Mm. Että kyllähän teiltäkin saa sitten sitä vertaistukea. Ja... Et, joo, että just toi mitä Alisa sanoi, että että sille ruskealle henkilölle, vähemmistöön kuuluvalle henkilölle voi tulla myös sellainen niin kuin fiilis, että okei, että no ehkä mä nyt vaan kuvittelen tätä tai ehkä, tai tavallaan, että jos ei tiedä, että, että rakenteellinen rasismi on ongelma ja sitä joutuu monet muutkin valitettavasti kohtaamaan, niin mitä me ollaan meidän yhteisössä just huomattu, että sitten kun tajuaa näitä ilmiöitä ja okei, että jotkut muutkin kokee tätä, niin siitä saa sitä vertaistukea, mutta myös toivottavasti sellaista niin kuin, voimaantumista siinä, että, että okei, että nämä on nyt o, aitoja ilmiöitä ja näihin niin kuin, näitä pitää pystyä lähteä purkaa. Ja niihin tarvitaan liittolaisia ja tarvitaan sitten sitä ihan strategista suunnittelua, että jotta me ei jouduttaisi siihen tilanteeseen, että Anna joutuu ottaa yhteyttä jo, jo jonnekin aluehallintovirastoon, niin olisi hyvä, että olisi, olisi siellä omassa yhteisössä mietitty vaikka turvallisemman tilan periaatteita joiden myötä sitten kaikki tietää, että tässä yhteisössä ei suvaita tai hyväksytä syrjintää ja rasismia. Ja, ja, että on myös ne selkeät vaikka ilmoituskanavat sitten siellä yhteisön sisälläkin, että miten näitä tilanteita lähdetään sitten ratkaisemaan. Että ei jäisi just se fiilis, että, että, jää ihan yksin ja sitten taas, että okei, että mä nyt ja kehtaaks mä nyt ottaa tätä asiaa esiin, ettei musta nyt tule hankala työntekijä. Monesti justiinsa itsekin miettii sitä, että jos kohtaa jotain, jotain vaikeuksia, niin on kiva, jos joku muu on siinä vieressä sanomassa, että hei sä oot ihan oikeassa, että tee toi, niin tavallaan haluaisi kuulla siltä liittolaiselta, että sä et ole nyt niin kuin ihan metsässä tämän sun ajatuksen kanssa, että tee ja mä oon sun tukena, se olisi ihana, että jokaiselta työpaikalta löytyisi tällainen. Mites tota jos mietitään, että Anna on siellä työpaikalla sitten kuitenkin jää sinne kaikki tämmöiset saadaan vaikeudet siitä, vähän niin kuin päästään niiden yli, kouluttaudutaan ja puhutaan asioista. Ja Anna haluaisikin sitten jotain niin kuin korkeampaa asemaa siellä työpaikalla, asiantuntijasta yliasiantuntijaksi tai <coughs> <coughs> niin kuin, jotain niin kuin vähän korkeampaa asemaa, niin, niin tota, tyssääkö siihen haaveet usein? No valitettavasti on niinku huomattu, että ruskeilla ihmisillä on enemmän pullonkauloja siinä, että kuin niinku etenis vaikka johtoportaaseen tai muuhun, että me puhutaan tämmöisestä diversiteettikolmioista tai kolmiosta työpaikoilla, jolla havainnollistetaan taas sitä vallan jakautumista ja yleensä niinku voi ajatella, että työelämässä on eri tasoja. On se semmoinen tavallaan niin kuin pohjataso, missä on nämä rivityöntekijät. Ja sitten mitä ylemmäs mennään, niin se kapeutuu. Ja sitten siellä on vaikka johto tai omistajat. Ja siellä on myös enemmän valtaa, mitä lähemmäs mennään, sitä kolme on huippua. Niin usein siellä lähempänä huippua, missä on enemmän valtaa, niin on myös aika vähän ruskeutta ja vähän moninaisuutta, että se moninaisuus jää sille alimmalle tasolle. Öö, ja tämän takia niin kuin sanoisin, että valitettavasti se voi olla Annalle vaikeampaa ihan vaan senkin takia, että hänelle ei ole mitään esikuvia, että hän näkee vaan, että aha, siellä on vaan valkoisia ihmisiä, niin voi olla, että Anna ajattelee, että jo on tehtävä ei ole hänelle edes mahdollinen. Ja hirveän usein se on valkainen mies, <laughs> kaarti, joka siellä, Kyllä. siellä sitten omistajien vain. joukossa. Ja, ja tota, johtajina pyörii. Jep ja tämä diversiteettikolmio myös havainnollistaa sit sitä, että kun siellä kärjessä on valtaa, siellä on valtaa suunnitella ä, organisaation strategioita ja niinku, vaikuttaa paljon laajempiin asioihin, jotka sitten kuitenkin... Ä, vaikuttaa just näihin rivityöntekijöihin. Jos siellä on suunnittelemassa ruskea ihminen, niin se osaa ottaa paremmin sen niin kuin näkökulman huomioon myös siellä niin kuin rivityöntekijän tasolla. Mm. Ja sen takia me tarvittaisiin sinne kolmioon kärkeen sitä moninaisuutta. Ja on niin kuin, tehty tutkimuksia siitä, että se itse asiassa parantaa yritysten ö, kilpailukykyä ja niin kuin, viivan alle jäävää. Niin, mm. just näin. Ja sitä, ihan vaan sitä... Niin kuin, että mitä moninaisempi se tiimi on, koska silloin niin kun, tutkitusti paneudutaan enemmän faktoihin, saadaan enemmän näkökulmia, joka sitten niin kun, pitkässä juoksussa kumminkin tekee hyvää sille tiimille. Yep. Ja tavallaan tämän taloudellisen menestyksen lisäksi, niin ihan se, että työyhteisö voi hyvin, eli tavallaan, että se yksittäinen työntekijä kokee, että, että hänet huomioidaan ja, ja on sitä inklusiivisuutta, että päästään niin uh, tekemään hänen, hänen niin kuin, työstään paljon parempaa ja, ja tukemaan häntä, niin ihan se sellainen hyvinvointikin on kuitenkin tosi tärkeä asia siinä, että, että miksi näitä asioita pitää huomioida. Varmasti työhyvinvointipäivätkin on mukavampia ja niin kuin mm. työkavereiden kanssa mukavampi viettää aikaa, jos siellä on saanut oman äänen kuuluviin ja jotenkin tuntee sitä yhteisöllisyyttä siellä. Todellakin ja just se, että, että on ihan vaan niin kuin turvallinen olo olla, että ei tarvitse koko ajan varoa, että apua, että ei kai mua nyt pidetä jotenkin vihaisena, ruskeana naisena, jos mä otan tämän asian esiin, vaan, vaan että... Aidosti tuntuu siltä, että saa olla eri mieltä ja saa kritisoida tai tuoda niin kuin näkökulmia ja niistä voidaan keskustella. Mm. Öm, ja mun mielestä tämä olisi niin kuin tosi, tosi tärkeää yrityksissä huomioida, koska meidän maailma on kuitenkin menossa siihen suuntaan, että niin kuin globalisoituminen ja, ja meitäkin, miksi suomalaisia vaan on täällä koko ajan mm. enemmän ja enemmän, niin mun mielestä se olisi niin kuin edelläkävijyyttä ja ihan vaan Fiksuu tässä vaiheessa tarkastella niitä rakenteita ja miettiä, että miten ne olisi jotenkin sellaiset, että ne huomioi yhä useamman. Se on erittäin tärkeää, koska nyt on puhuttu työvoimapulasta ja työperäisestä maahanmuutosta ja muusta, niin että se työyhteisö olisi vastaanottava, että kaikki pystytään ottamaan mukaan ja pystyy tulemaan ja, ja saatulla siihen mukaan. Entäs sitten, jos kaikki meneekin? päin prinkkalaa. <laughs> mitä vaihtoehtoja? Onko yrittäjyys sitten enää niin kuin ainoa vaihtoehto vai, vai niin kuin mitä voi tehdä? Mitä Anna tekee? Siis siinä vaiheessa, jos Anna ihan silleen, että, että nyt ei ole enää turvallinen olo olla siellä töissä, se alkaa käymään jaksamisen päälle tosi pahasti, niin kyllä varmasti Moni saattaa haaveilla vaikka omasta yrityksestä tai, tai siitä, että luo itse sitten sen ää, yhteisön, jossa asiat voi tehdä toisin ja, ja vaikuttaa siihen, kenen kaa tekee töitä. Mutta tämä ei kuitenkaan ole välttämättä kaikille mahdollista ja yrittäjyys ei kuitenkaan ole sitten muulla tavoin sitten välttämättä vaikka jaksamisen tai taloudellisen tilanteen kannalta niin kuin fiksua. Eli, eli sitten saattaa kuitenkin vähän niin kuin joutua jäämään siihen ö, omaan alkuperäiseen organisaatioon ihan vaan vaikka taloudellisista syistä. Mutta siinä vaiheessa sitten just se työhyvinvointi ja vaikka mielenterveys voi kärsiä aika paljon. Ja sitten se voi just johtaa vaikka kyynistymiseen ja, ja siihen, että, että se työ ei oikein inspaa, joka sitten näkyy mm -hmm. siinä niin kuin – Työskentelytavassa ja, ja tuloksissa nee. suorittaa. Jep. Niin. Se on niin, jotenkin tosi kurja ajatus. Ja todellakaan yrittäjyys ei ei sovi varmastikaan kaikille. Ja sen ei pitäisi olla semmoinen viimeinen vaihtoehto, mm. koska sekin voi olla erittäin, erittäin hedelmällinen vaihtoehto siinä. Nyt tietenkin toivotaan, että Annalla kaikki menee hyvin rekrytoinnista työpaikalle ja työpaikalla ja ura on, on mitä mainioin ja tässä on nyt käsitelty näitä niin kuin kompastuskiviä siellä työyhteisössä, mitä voidaan tehdä, jotta ollaan paremmassa jamassa tulevaisuudessa. Joo, toivotaan tosi paljon, että asiat lähtisivät muuttumaan ja että, että, antirasismia alettaisi ottaa sinne organisaatioihin ihan strategisella tasollakin. Ja antirasismi näkee nimenomaan meidän jokapäiväisen toiminnan joko eriarvoisuutta ja syrjiviä käytäntöjä lisääväksi ylläpitäväksi tai vähentäväksi toiminnaksi. Eli mehän nyt pyritään sit siihen, että aktiivisesti koitetaan vähentää näitä syrjiviä toimia ja, ja rasismia meidän jokapäiväisessä elämässä ja tavallaan se, että tiedostetaan, että meidän yhteiskunnassa on rakenteellista rasismia. Niin ihan jo se, että yrityksissä lähdetään sitten antirasismin keinon miettimään erilaisia toimintatapoja. Joo ja just se, että Okei, okay, se kouluttautuminen voi auttaa siinä tiedostamisessa, mutta niin kuin mitä sen jälkeen? Niin se on tärkeä, se aktiivinen osa vielä, että, että hei, otetaanko me jotkut asiantuntijat, jotka lähtee miettimään meidän kanssa niitä strategisia ratkaisuja tai niitä yhteisiä käytäntöjä, että miten me toimitaan työyhteisönä rasismitilanteissa. Että, siis mä oon niin... Kuin niin iloinen siitä, että mä huomaan, että tähän on herätty ja mekin ollaan päästy kouluttamaan tosi erilaisia organisaatioita tästä ja niin selkeästi on sitä kiinnostusta ja paloa tähän asiaan. Ja samalla mä jotenkin toivon, että se ei jää siihen, että se ei jää siihen yksittäiseen kouluttautumiseen, vaikka se on niin tosi hyvä alku. Mutta niin tämä rasismin purkaminen, koska sitä on nyt kestänyt vuosisatojen ajan, niin sen selvittäminen ei ole sprintti, vaan se on maratoni. Että niin kun pikkuhiljaa tehdään niitä ratkaisuja, muutetaan. Niin se saattaa tuntua välillä tosi ärsyttävältä ja turhauttavalta, että ei tämäkin pitää miettiä uudestaan näin. Mutta kaikkea ei tarvitse ratkaista kerralla, vaan niitä voi niin kuin justiinsa vaan lähteä niin yksitellen purkamaan. Ja kyllä niin kun, öö, niin pala kerrallaan. Mä haluan uskoa, että meidän työelämästä tulee antirasistisempi. Ja ideaalia olisi just, että, että saadaan se antirasismi osaksi sitä työkulttuuria, että siellä on niin kuin Joo, normalisoitu se, että täällä noudatetaan vaikka turvallisemman tilan periaatteita ja, ja pystytään keskustelemaan siitä, että, että, että jos tulee jotain ongelmia vastaan, niin opitaan niistä, keskustellaan niistä ja sitten toimitaan niin kuin paremmin seuraavalla kerralla. Eli tavallaan se, että se myös normalisoituisi sinne työkulttuurin sisään. Se olisi ehdottoman tärkeää, että jos otetaan se koulutus ja keskustelut, niin että se viedään käytäntöön. Vähän niin kuin ala käydään koulussa ja saadaan läksyjä, niin. niin eihän se jää siihen yep. oppituntiin, vaan sä saat sieltä läksyjä. Yep. Niin sama, sama juttu tavallaan tässä, että viedään se sinne käytäntöön, mm. saadaan kotiläksyjä, tehdään se sitten missä ajassa tahansa, niin toivottavasti tehdään. Jep, ja just sille aluksi me lähdetään niistä plus- ja miinuslaskuista, mutta mm. sitten jos niitä läksyjä ja oppitunteja jaksaa seurata, niin päästään trigonometriaan ja ties mihin. Yep. Ihana esimerkki. <laughs> millainen olisi niin kuin vielä loppuun tämmöinen maalaileva, että millainen olisi niin kuin tulevaisuuden Suomi, missä kaikilla on hyvä tehdä töitä? No siis mun unelmissahan tavallaan mun ei tarvitsisi tehdä tätä kouluttamista. <laughs> että et se olisi jo ihan turhaa, et koska se olisi kaikille jotenkin päivän selvää. Ähm, Mutta siis ehkä eniten mä toivon sen kaiken perusteella, mitä mä oon kuullut meidän yhteisön jäseniltä, niin ihan vaan, että voisi mennä töihin omana itsenään. Ei tarvitsisi pelätä ja jännittää, että sieltä saattaa tulla niitä mikroaggressioita tai muita semmoisia tilanteita, vaan, vaan voisi ihan täysin keskittyä siihen työntekoon ja omiin vahvuuksiin ja siihen, siihen missä on hyvä. Jep, tai oli ihanasti sanottu, että tavallaan toivoisi, että ei joutuisi jatkuvasti selittämään ja, ja, tekemään näitä koulutuksia, mutta mä uskon, että niillä me päästään pitkälle. Ja mä palaan vielä tuosta Alisen ajatuksesta vähän vuosia aikaisempaan minään tai, tai nuoriin ruskeisiin suomalaisiin, että he vois nähdä jo Niinku nuorena niitä mahdollisuuksia ja nähdä eri paikoissa moninaisesti ihmisiä, koska sitten se vaikuttaa siihen omaan käsitykseen, että mikä on itselle mahdollista ja, ja saavutettavaa ja että hei, mulla on vaikka kuinka paljon vaihtoehtoja, joista valita. Kaikki ovet auki. Mm. Tukea työpaikalle tietenkin STTK monikulttuurinen.fi. ja sitten myös teillä tulee kirja tästä. Joo, meillä on tulossa Mixed niminen tietokirja, jossa käsitellään äh, tosi paljon niin kuin, miksi suomalaisten kokemuksia haastatteluiden perusteella. Ollaan haastateltu äh, niin kuin kokemus, kokemushaastatteluja, mutta myös niin kuin asiantuntijoita paljon. Niin siellä on aika aika runsaasti työelämästä ja siitä, miten, miten sitäkin voi tarkastella antirasistisin linssein. Ja kyllä, meillä on ihan siellä tota tarinoita, jotka avaa tosi lähestyttävällä tavalla toivottavasti sitä, että, että miltä vaikka se työelämä näyttää meidän ruskeiden mixed suomalaisten näkökulmasta. Ja sitten meillä on koostettu ihan asiantuntija perusteella vinkkejä ja sellaisia hyviä toimintatapoja. Niin se toivottavasti antaa jotenkin kattavia työkaluja ja näkökulmia tarkastella työelämää myös. Eli tänään kuultiin vähän Annan tarinaa ja kirjassa sitten luvassa vähän lisääkin tarinoita ja vinkkejä. Kyllä. Hei, kiitoksia teille, että olitte keskustelemassa tästä aivan massiivisesta asiasta, joka toivottavasti tulee tulevaisuudessa muuttumaan vielä paremmaksi. Kiitos, että saatiin tulla. Kiitos tosi paljon. Työelämän rajamailla keskusteltiin tällä kertaa miksi suomalaisten työelämäkokemuksista. Keskustelemassa olivat Alise Jäske ja Priska Niemi Työelämän rajamailla käsitellään yhdenvertaista ja oikeudenmukaista työelämää. Pysy kuulolla.